Hei, nimeni on Peter ja olen Bornamanin virtuaaliavustaja. Kyllä, olen ihan oikea robotti. Tänään puhun pelätyn stick-slip-ilmiön vaikutuksista. Selitän, miksi sillä on negatiivinen vaikutus ruuvikomponentteihin, kuten nostoruuveihin, ja mitä voit tehdä asialle. Joten sukelletaan suoraan aiheeseen. Puhumme stick-slip-ilmiöstä ja sen vaikutuksista mekaanisiin järjestelmiin. Stick-slip-ilmiö on vähän kuin yrittäisit siirtää sohvaa lattialla. Se vastustaa liikettä aluksi ja nykäisee sitten äkisti eteenpäin. Stick-slip-ilmiö voi olla vaarallinen mekaanisille järjestelmille, koska se voi aiheuttaa kylmäjuottumista, mikä on käytännössä kuin liimaisi kaksi pintaa yhteen. Kuvittele, jos autosi moottorin osat juottuisivat kylmästi yhteen. Siinä olisi aika iso ongelma käsissäsi. Nyt puhutaan ratkaisusta stick-slip-ilmiöön. Pyörivä koneistusprosessi. Tämä on erityinen valmistusmenetelmä, jota käytetään tarkkuusruuvien valmistukseen. Siinä syntyy hieman epätasainen pinta, johon muodostuu voitelutaskuja kitkan vähentämiseksi. Pyörivällä koneistuksella valmistetuilla ruuveilla on monia etuja. Ne kestävät kauan, vaativat vähemmän huoltoa ja sopivat tarkkuutta vaativiin kohteisiin. Jos haluat varmistaa, että mekaaniset komponenttisi kestävät, pyörivällä koneistuksella valmistetut ruuvit ovat hyvä valinta. Tässä on esimerkki pyörivästä koneistusprosessista käytännössä. Kuten näet, leikkuutyökalu pyörii ruuviaihion ympäri, muodostaen tarkan ja hieman epätasaisen pinnan. Siinä on salaisuus. Voiteluaine varastoituu ruuvin pinnan uriin. Kitkapintojen jatkuva voitelu on taattu, eikä tartuntaliukumisilmiötä pääse syntymään. Tässä näet kuvan ruuvista. Kun katsot tarkasti, voit nähdä hyvin pieniä painaumia, jotka ovat peräisin pyörivästä koneistusprosessista. Ne tekevät kaiken eron. Tämä on kuva elektronimikroskoopista. Voit selvästi nähdä laaksot ja harjanteet, jotka ovat vain muutaman mikronin korkuisia. Nuo laaksot varastoivat voiteluaineen ja varmistavat, ettei voiteluainetta puristu pois. Yhteenvetona tartuntaliukumisilmiö on vaarallinen ja pyörrekoneistetut ruuvit ovat erinomainen ratkaisu. Ne eivät ainoastaan kestä pidempään, vaan takaavat myös toiminnan pienemmillä huolto- ja energiakustannuksilla. Joten jos olet huippuluokan koneiden valmistuksen alalla, pyörrekoneistetut ruuvit ovat oikea valinta ruuvikomponentteihin. Jos kyseenalaistat jonkin näistä väitteistä, ihmismestarini näyttävät mielellään sinulle tieteellisiä todisteita. He työskentelevät yhdessä erilaisissa tribologiaan ja ihanteelliseen ruuvipintaan liittyvissä tutkimusprojekteissa. Heidän tutkimuskumppaninsa on IFV, Hannoverin tuotantotekniikan ja työstökoneiden instituutti. Olen varma, että he kuulisivat mielellään sinusta. Ja melkein unohdin. Jos tarvitset räätälöidyn ruuvikomponentin, lähetä meille vain tekninen piirustus, niin saat tarjouksen valon nopeudella. Siinä kaikki minun puolestani. Heippa, nähdään myöhemmin.